Tervetuloa pitkästä aikaa katsomaan Honda Chromista uutta videoa. Tässä on siskon kevari kyseessä ja tänään sen pitäisi vaihtaa uusi takarengas paikallaan, koska tämä edellinen on päässyt hieman huonoon kuntoon. Tässä kotipihalla on vuosien saatossa tullut rassattua jos jonkinmoisia menopelejä sekä sitä omaa Honda MSX eli Chromia silloin vuosi pari takaperin. Eli on tullut vaihtua eturengasta, takarengasta, vaihtoöljyä ja sun muuta. Ja tänään pitkästä aikaa renkaan vaihtovideo luvassa. Tää on se perinteinen Juhiksen erikoinen eli houtu vaihtaa rengas. Ei vaan vähän tämmöstä vapaamuotoista tekemistä. Mä oon mopon nostanut tolle huoltopukille valmiiksi. Eli vaihdetaan sinne uusi rengas vaan paikalle ja sen jälkeen lähdetään tossa vähän illemmalla kun aurinko hieman laskee. Niin lähdetään ajelemaan. Nyt on vähän turhan tukalan kuuma siihenkin touhuun, mutta koitetaan saada Chromi nyt viimeisen päälle taas minttiin ja lähdetään tossa illalla vähän kylille pyörähtään siskon kevarilla. Tampereen Moposportit kävi hakemassa vaan tämmösen 130-70-12 tuumasen Dur-renkaan. Toi on varmasti hyvä ja kulutuspinta on kyllä vaikka muille jakaa. Täällä on ajettu noin 10 000 kilsaa ja nyt se on vaihtokunnossa. Eli napataan se siltä irti ja heitetään uutta rengasta paikalle. Tää taka-akseli olikin yllättävän löysällä. No, onneksi ei oo ollut liian löysällä, mutta kyllä tässä tulee vanhat kunnon kevariajat mieleen, kun omaakin Chromia tuli tässä kotipiellä rassattua. Sitten vaan äitiltä pöllityt tällaiset kukkahanskat ja napataan sieltä sitten akseli pois ja samalla lähtee se vanne sieltä. Noin, se on joku holkki, otetaan se talteen. Ja näin ikään saadaan vanne sieltä sitten irti. Chromissa on ainakin tämmönen irrotettava vetopakka, niin otetaan se siitä irti, katsotaan mitä kaikkea sieltä lähtee. Nääkin lähtee näin. On kyllä sillä lailla hienoa, kun tää on vissiin ihan koskematon. Mä en tiedä, että onks tähän ikinä oikeesti mitään jouduttu tekemään, että kun alkuperäinen rengas tossa on, jotenkin kuulostaisi aika kovalta, että se olisi 10 000 kilsaakin pystytty ajamaan, kun pieni pyörä kyseessä. Mut juu, siinä on rengas. Aletaan nyt sitten vaan vaihtelemaan. Mulla on tämmönen renkaanvaihto työkalu, millä saa ton vanhan renkaan pois vanteelta, mutta tässä on se ongelma, että tää Chromin laakeripesä tai laakeri on niin pieni, niin toi ei mahukkaan toi tanko sitä välistä, mutta kyllä mä uskon, että tällä koneella mä saan silti tuolta ton renkaan niin pudotettu vanteelta, mutta sitä ennen täytyy ottaa vaan venttiili tuota irti ja hakee jostakin tosta venttiilin sielun avain, niin saa sieltä ilmat pois renkaasta. Tässä mulla on venttiilin sielun avain, napataan sieltä vaan toi irti, no eipä se lähde, tarvitsee pihdit jostain, se on vähän jumissa. Vähän näillä pihdeillä tuli autettua niin nyt se lähtee siitä, kohta pitäisi alkaa kuulua suhina, otetaan varovasti sieltä ilmat pois, sillä että se ei leviäisi ihan täysin. Tää on nyt vähän kinkkinen, että miten tätä saa käytettyä tätä laitetta, kun toi ei mene ihan sillä miten se on suunniteltu, mutta onneksi tätä pystyy vähän soveltamaan, niin kyllä sen sitten saa ton renkaan sieltä alas vanteelta. Kun toi tuli joskus ostettua, niin jokut vähän kyseenalaisesti tekeekö tuolla mitään, mutta yllättävän paljon siitä on apua, että saa sen renkaan alas vanteelta. Ei tarvitse senkaan alkaa sitten niinku vääntää. Ja nyt on tuolla varovaan, ettei toi jarrulevy mene solmuun. Eli nyt mä alan sitten ihan rengasraudoilla vaan vääntämään tätä vanhaa rengasta pois. Näistä yksi oli vähän huono. Mulla on tää vanne ja vanha rengas tän uuden renkaan päällä, niin mä saan siitä vähän tommosta pehmikettä siihen alle. Eli kun tälleen kotipihassa näitä vaihtaa, niin tää on aina vähän tämmöstä soveltamista, mutta se kuuluu tavallaan asiaan. Tämmönenkin tubelisrengas on äärimmäisen helppo vaihtaa, kun ei tarvitse sisärenkaasta huolehtia tai muuta. Ja kattokaas nyt, tääkin vanha rengas niin on sen verran kulunut jo, että se nousee näin helposti. Olisi hyvä, että olisi oikeat vannesuojat, mutta mulla ei sellaisia ole, niin mä käytän ihan tämmöstä rättiä täällä vaan välissä, ettei vaan vanteeseen tulisi jälkeen. Huhhuh, aika hiki tässä tulee. Katsotaan lähtisikö se ihan vetämällä sieltä. Näin ikään, eli tää on aika nopsa homma sitten kun vauhtiin pääsee. Nyt aletaan asentamaan tätä vannetta tälle uudelle renkaalle. Tärkeintä on katsoa tää pyörimissuunta täältä nuolesta, eli tää tulee näin päin ja sit yleensä renkaassa on vielä tämmönen merkki. Älkää kattoko mun kroksia, vaan kattokaa tää keltaista merkkiä. Eli tollaisella merkillä osoitetaan, että mihinkä venttiili tulee. Tää rengas tulee toisin sanoen niin kuin näin päin. Katsotaan miten saada se väännettyä tähän. Usein tää menee aika pitkälti vanteelle sen kun vaan tosta painaa sen, mutta sitten loppumatka menee tällä tavalla kätevästi rengasrautojen avulla. Tää rengas on ollut tässä auringossa lämpiämässä, niin se menee aika helposti tänne. Valitsin muuten väärän puolen renkaan asentamiselle. Se olisi ollut helpompi, että olisi ollut toi jarrulevy päällä, koska sitä ei vitti maata vasten laskea ja tehdä töitä sillä tavalla. Ja nyt kun pääsee vähän pidemmälle, niin täytyy katsoa tarkkaan, että tää rengas ei nouse täältä toiselta puolelta vanteelle, koska silloin se ei niinku mene oikein kirveelläkään. Nyt kun rengas alkaa olemaan loppusuoralle, niin se yleensä menee sen kun vaan heittää.
Ja en tiedä, menisikö tuo loppu. Noin. Täyttölaitteena mulla on tämmönen tota niin kuin auton tämmönen niin kuin hätätäyttölaite tämmönen, mikä onkaan minikompressori. Testataan saisiko tän sillä täyteen, mut sitä enemmän suihkin tän niin kuin vanteen ja renkaan välin täyteen tämmöstä saippua vettä. Eli näin ikään lähtee rengas ehkä vähän täyttämään. Katsotaan tekeekö sitä mitään vai pitääkö tota lähteä tota jonnekin huotsikalle käymään. Ei ole mitään tietoa vielä, että toimiks tää vai ei. Kyllä se näyttää siltä, että se pikkuhiljaa lähtee nousemaan vanteelle. Että ainakin ilmaa sieltä vähän tulee. Se on 0,6 baaria nyt tällä hetkellä. No, rengas on kuulkaa siinä. Asennus on onnistunut, siellä on ilmat sisällä. Ei ainakaan vielä vuoda. Et sillä on ihan hyvä. Sitten aletaan laittamaan tänne tota vannetta paikalleen. Tää voi olla hieman kinkkinen alkuun. Täytyy saada toi ketju tuolta ainakin paikalleen. Se on tässä se kinkkisin kohta. Oho, tää on aina vähän ähräämistä. Mutta tääkin on vähän sellainen, että kun se pikkuhiljaa ajan kanssa sitten alkaa luonnistumaan. Että kun vähän enemmän alkaa näitä vaihtelee ja tekemään. Niin. Lopulta sain sieltä se akselin läpi. Pienimuotoinen ährääminen se oli, mutta... Näin ikään ollaan päästy kromilla vähän ajelemaan, eli pohottelut. Tää renkaanvaihtovideo ei mennyt tällä kertaa ihan niinku piti, eli siis rengas meni vanteelle, eikä tullut mitään kolhuja, se on hieno juttu. Mutta valitettavasti oli niin lämmin päivä, että GoProhan ylikuumeni ja videon kuvailu jäi sitten siihen. Mutta nyt kun ihaillaan, niin täällähän on ihan uusi pakasta vedetty kromin takarengas. Nyt voidaan lähteä vähän kruisailemaan, mutta ennen kuin lähdetään, niin pakko näyttää tää pyörän avain, eli My Precious. Eiku miten toi sanotaan? Siitä lähtee mopedi käyntiin ja lähdetään ajamaan, eli siskon, muistaakseni vuosimallin 2014 Honda Chromi, kauheen pärinään saattelemana lähdetään vähän kuvaamaan lyhyttä motovlogia. Paljon on kysytty, että koska tulee uutta Chromi-videoa, niin tässä sitä nyt olisi, eli mä en tiedä, että ootteko te halunnut sitä mun omasta Chromista videoa vai Chromista ylipäätään, mutta nyt olisi kuulkaa sitten video tarjolla, missään tässä menee edes katkaisijat ja kaikki. Eli en oo kerran sillä omalla kromilla ajamaan, se on 125 koneella, mutta se vuotaa öljyä jostain sylinterin ja lohkon välistä syystä tai toista. Täytyy sitä jossain kohin tutkia, perehtyä asiaan tarkemmin, mutta se on vähän jäänyt. Mutta oma kromi mut sit tottakai löytyy, en oo myymässä sitä tai mitään, se on niin kova tunnearvo. Mutta että kun kromilla haluun päästä ajamaan, niin mieluummin mennään ajan nyt tällä siskon kromilla, mikä on liikennekäytössä ja täysin toimivaa. Että piti vaan siskolta kauniisti kysyä lupaa, että hei, enska, että onnistuisiko millään, että pääsisi kromilla vähän lyhyellä koeajolla, ja kyllähän se sitten lopulta onnistui. En mä vaan tiedä minkälainen lasku mua kotipuolella sitten odottaa, mutta se on sitten asia erikseen. Renkaanvaihtovideoita on tässä vuosien saatossa tullut tehtyä vaikka jos jonkin moista, ja jälleen kerran tuli kromiin rengas vaihdettua. Kyllä mä muistan silloin 2018-19 niinä vuosina, niin tuli siihen omaan kromiin aika paljon kotipihassa. Autokatoksessa kaikennäköistä remonttia tehty, muun muassa renkaat tuli vaihdettua molempiin nurkkiin sun muuta kaikkea pientä. Nyt on tässäkin kromissa uusi ja upea takarengas tuolla, että se on kyllä ihan valtavasti pintaa, että sillä ajaa nyt ainakin varmaan sit sen seuraavan 10 000 kilometriä, ellei ajaa enemmänkin. Et katsotaan nyt paljonko sisko innostuu vielä ajelemaan. Eli hänellä on vielä tavallaan niin kuin yksi kevarikesä jäljellä ensi vuonna sitten, että kohta alkaa tää ensimmäinen kevarivuosi olla hänen osaltaan niin kuin taputeltua, tai kesän osaltaan ainakin, en tiedä kuinka pitkälle syksyä hän meinaa sitten ajalla, ajohan hän mankillakin talvella tai läpi talven, että se oli aika kova setti. Mulla on itellä vähän harmillinen tilanne tällä hetkellä, kun se suoraan sanoen mulla on aika lailla kaikki menopelit ja vehkeet niin kuin levällään, että mulla on niin kuin käyttöautoja, mikä toimii, sitten mulla on pari klassikko mopoa, Helkama Raisu, Suzuki PV, Suzuki Tessu, ne toimii. Mut eipä mulla nyt sitten, mulla on Kawasaki KX2,5 crossipyörä, se on projektina. A2 prätkä mä myin keväällä. Et mulla on semmonen vähän kiusallinen tilanne siinä, että no, miettikää, että teidän pitäisi tehdä videoita mopoista ja teillä ei olisi mopoja. Tai no mulla itse on mopoja, mutta kun ne on kaikki korjailuvideoita ja voin sen verran paljastaa, että se on aika iso juttu tulossa, niin sen takia mä nyt oon koettanut pistää noi projektit vähän tauolle. Et sanotaan nyt näin, että syksyllä niiden videoiden kuvaaminen helpottuu aika lailla, niin sen takia nyt ei ole ihan kauheasti kiinnostustakaan tehdä noita projekteja, koska mä tiedän, että kun nyt malttaa hetken ajella ja tehdä vähän toisenlaisia videoita, niin kohta koittaa sitten se syksy ja sitten pääsee oikein olan takaa tekemään sitä kontenttia, niin kuin tallivideoita sun muita.
Mutta se on sitten aika iso juttu, kun se tulee niin kun astuu voimaan niin sanotusti. Siitä tulee kyllä ihan omat spesiaalinsa sitten, mutta en paljasta sitten sen enempää, että mistä mä tässä puhun. Että vähän yritän vihjailla, mutta en viitti vielä sitä jännitystä niin kun pilata. Mutta juu, että on se silloin vähän koomista, että vaikka mulla noita vehkeitä on aika paljon ja varastot täynnä kaikennäköistä menopeliä, mutta jos ne ei ole ajokunnossa, niin niillä on hieman huono ajaa. Ja toisaalta jos ne olisikin ajokunnossa, niin kaikille ei voi ajaa sen takia, että koko ajan pitäisi olla sitten laittamassa niitä liikennekäyttöä ja vakuutuksia ja ottaa pois sun muuta, koska ei se ole kiva, että siellä on turhaan menopelejä vakuutuksissa. Et kun mullakin on aika monta mopedia, että jos kaikissa juoksisi vakuutukset vuoden ympäri, niin olisi harrastuksella aika erilainen hinta kuin mitä se tällä hetkellä on. Että siellä kun ne jossain varaston perukolla majailee, niin eipä niistä oikeastaan sellainen kuluja aiheudu. Siinä mielessä se on ihan hyvä homma. Tänä vuonna on ollut vähän armeijaa ja kaikennäköistä muuta kiirettä pakkautunut nyt kesälle, niin voin sanoa, että kyllä tää niinku kesä-heinäkuu, niin tää kyllä meni oikein vauhikkaasti. Ja nyt onkin sitten jo elokuun alku. Vähän harmittaa, että en ole oikein tänä vuonna kerännyt mitään kauhean iso juttuja tekee, mutta mä tiedän sen, että mulla on koko elämä aikaa puuhata, jos jonkinmoisia projekteja, niin kyllä niiden aika koittaa vielä. Kello on 4:45, täällä alkaa olemaan pienimuotoinen tämmönen iltapäivä ruuhka, kun alkaa ihmiset pääseen töistä tai on päässyt jo töistä ja on matkalla nyt kotiin, niin katsotaan nyt, että kuinka kauan mä täällä sitten jonottelen, mutta mä luulen, että mä jonkin aikaa vielä jatkan tota seikkailua krommilla ja palaillaan jokin päivä uuden videon merkeissä asiaa. Hei muuten, mä oon lähdössä semmoselle roadtripille, en valitettavasti pyörällä enkä mopolla, mutta jollain muulla menopelillä, niin voi sanoa, että sit tulee aika hieno reissu, että nyt kannattaa lyödä se kanava tosiaan tilaukseen, että tulee kyllä varmasti erilaista kontenttia kuin mihin on totuttu, että mennään näillä eväillä ja palatkaamme jokin päivä videon muodossa astialle, eikö siis asiaan, näin kuin Venäjän tulemme. Kiitti, hei!